Netissä oli ilmoitus, että haetaan myyjää ja sitä kautta laitoin hakemuksen ja kävin työhaastattelussa ja sain paikan. Välillä on ollut niin kuin varmaan muissakin työpaikoissa niin ei niin hauskaa ja sitten hauskoja päiviä, mutta vähän vajaa 10 vuotta ollut, että kai sitä nyt on tykännyt. Enempi ollut niitä hyviä kuin huonoja päiviä. Vaihtelevuus. Joka päivä on erilainen ja saa olla ihmisten kanssa tekemisissä ja työ on sosiaalista ja haasteellista. No, palkkaansa on erittäinkin kannustava. Että kun teet työ, niin kyllä sitä ei olla maksavina, vaan maksetaan asian kuuluvasti. No, jos joku on miettinyt töihin tulla laaturemontille, niin suosittelen lämpimästi, että ei täällä mitään yli-ihmisiä tarvi olla. Ja korvaus menetetystä vapaa-ajasta on ihan asian mukana. Mikon aamupuro on niin hyvä, että kun reseptiä on kokeiltu kotona, tietenkin pikkusen parempana, niin sitä on ruvennut saa keittää vähän useampanakin iltana.